Arvoisa rouva puhemies! On tietysti todella hienoa, että hallitustakin kiinnostaa nyt varhaiskasvatuksen kehittäminen. Mutta on kyllä pakko sanoa, että jälleen kerran hallituksen puheiden ja tekojen välillä on erittäin suuri ristiriita. Ensi töiksenne te nimittäin poistitte subjektiivisen päivähoito-oikeuden ja kasvatitte ryhmäkokoja. Minulla itselläni on 5 lasta ja olen todella huolissani siitä, miten nämä päätökset vaikuttavat meidän lapsiimme. Nyt on jo hallituspuolueidenkin riveistä kuulunut ääniä, että nämä päätökset olivat iso virhe. On pakko kysyä ministeriltä, että miksi hallitus ei uudessa varhaiskasvatuslakiesityksessään ole kritiikistä huolimatta valmis pienentämään päiväkotien ryhmäkokoja? Miksi te ette ota kentältä kantautuvia hätähuutoja tosissaan lastemme tilanteesta ja henkilökunnan jaksamisesta? Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, itsekin päiväkoti-ikäisen lapsen äitinä arvostan sitä päiväkodissa tehtävää työtä todella korkealle ja näen sen käytännössä joka päivä. Tämän hallituksen toimesta uusi avaus ensi vuodelle tähän paljon esillä olleeseen huoleen ryhmäkoosta, niin vastataan siten, että täsmällisesti sinne, missä apu on kaikkein eniten tarpeen ja tervetullutta, tulemme ensi vuonna aloittamaan niin sanotun tasa-arvorahoituksen myöskin päiväkodeille, eli lisätukea ja pienempiä ryhmiä siellä, missä apua tarvitaan enemmän, eli niin sanotusti haastavammille alueille. Uskon, että tämä tulee erittäin tarpeeseen ja tärkeä liike. Se, minkä haluan kuitenkin sanoa, on se, että nyt käsittelyssä eduskunnassa oleva varhaiskasvatuslaki vahvistaa varhaiskasvatuksen laatua. Se on parannus nykytilaan, se vahvistaa varhaiskasvatuksessa olevaa osaamista ja alleviivaa lapsen etua.